Sisään. Hyvää päivää, varastotonttu Pilkku. Tarkalleen ottaen on aamupäivä, eikä se ole kovinkaan hyvä, joten toivotan teille huonoa aamupäivää, joulupukki. Jahas, mitäs varastotontulla on mielen päällä? Tonttulakki. Tonttulakki? Tonttulakki. Mielihän on täällä ja sen päällä on tonttulakki, joten tarkalleen ottaen mieleni päällä on tonttulakki. Mutta tarkoitatte varmaan, mitä asiaa minulla on, joten näin varastotontun ominaisuudessa tulin kysymään, mitä tehdään kaikille ylimääräisille joululahjoille. Ylimääräisille joululahjoille? Varastoon ei juuri mahdu enää mitään. Mutta eihän lahjoja jää juuri koskaan yli. Nyt jää. Varasto tursuaa kuin piparin kuorrutin. Miten se on mahdollista? Minähän jaan kaikki lahjat kaikille maailman lapsille jouluaattona, eli 23 päivän päästä. Kaikki lahjat ovat tulossa varastoon, koska tähän mennessä kaikki lapset ovat vanhemman ylikorkeatonttu Hörön mielestä olleet tuhmia. Kaikki tuhmia? Pukki! Oletko sinä ottanut Pelliltä juuri kuorruttamiani pipareita, jotka oli tarkoitettu tonttuja ilahduttamaan raskaan raadannan keskellä? En missään tapauksessa. Muorin Pelliltä puuttuu pipareita ja teillä on... Mennäänpäs katsomaan sitä varastoa. Reippaasti käyvät askeleet. Jaahas. Hörö, hei! Muistaako kurkkiatonttu, miten tervehditään? Siis arvon vanhempi ylikurkkiatonttu Hörö. Nyt olisi Pohjoismaat kurkittu läpi. Tässä olisi viimeiset raportit. Voitko tarkistaa nämä heti, niin pääsisin sitten syömään? Anna tänne. Tuhma. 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 Ja tuhma. Ja Malla ja Maijakin Rovaniemeltä, vaikka ne on niin mukavia ja kilttejä. Kaikki tuhmia, paitsi Hannes Pihtiputaalta täytää suuren kiltteyskirjan vaatimukset. No voi nyt himputi himmeli. No, mitä se nyt oikeastaan mulle kuuluu? Mä oon vaan kurkkimassa täällä. Hörö! Joulupukki tulee käymään sinun toimistossasi. Tämä varastointiongelma on pakko saada ratkaistua. Mikäs vanhemmalle ylikurkkiatontulle nyt oikein tuli? Tarkalleen ottaen en ymmärrä ollenkaan. Aiemmin hän oli todella ystävällinen minulle, mutta nyt viimeiset 100 vuotta hän on ollut erittäin omituinen. Aina kun aion sanoa jotakin, hän alkaa pihisemään ja lähtee. No voi nyt tontun töräys. Nyt on raikasta. Hyvä olla. Joo. Vielä yksi. Noin. Sisään. Tervehdys. Tervehdys. Haluaisin keskustella siitä, että miten kaikki lapset voivat tänä vuonna olla tuhmia. Eivät kaikki. Eräs Hannes Pihtiputaalta on ollut oikein kiltti. Ai, että minä sitten jouluaattona kipaisen Petteri Poran kanssa pelkästään Pihtiputaalla. En New Yorkissa, Lontoossa, Katmandussa, Galapagossaarilla, en edes Akaan Toijalassa.
piparia. Saisitko ottaa yhden piparin? Ole hyvä vaan, arvon joulupukki. Kiitos. Hörö, ystäväni. Me olemme tunteneet jo tovin 400 vuotta. Kerrohan nyt minulle, että mitä tämä on? Joulupiparia. Ei, kun tämä, että kaikki ovat tuhmia. Paitsi Hannes Pihtiputaalta. Eihän se ole mahdollista. Kyllä on. Hannes Pihtiputaalta on ollut oikein kiltti. Ei kun se, että kaikki muut ovat tuhmia. Oletko aivan varma, että et ole liian ankara sen suhteen, että mitä on olla kiltti? Arvon pukki. Kiltteys määritellään kirjoittamani suuren kiltteyskirjan mukaan, kuten on tehty viimeiset 200 vuotta. No, näinhän se on, mutta minä olen sitten ihan hyödytön. Ja eihän joulu ole joulu, jos lapset ei jouluna saa yhtään lahjaa. Hannes Pihtiputaalta saa. Annetaanko ne kaikki miljoonat ylimääräiset joululahjat Hannekselle? Hyvä ajatus. Ei ole. Hannes Pihtiputaalta asuu vanhempiensa kanssa pienessä kaksiossa. Ei ne lahjat mahdu sinne. Ei mahtuisi, vaikka asuisi palatsissa tai lentokonehallissa. Hei, etsin vanhempaa ylikurkkia Tonttu Höröä. Ai jää. Osaisitko siis neuvoa, missä on vanhemman ylikurkkia Tonttu Hörön toimisto? Ovesta vasemmalle, sitten oikealle, taas vasemmalle, oikealle, portaat ylös, portaat alas, vasemmalle, oikealle ja heti 7 ovi oikealla. Et voi eksyä. Siis vasemmalle, oikealle, portaat ylös, portaat alas, vasemmalle, oikealle ja heti 7 ovi oikealla. Kiitos, en voi eksyä. Se oli vitsi! Oikeasti Hörön toimisto sijaitsee tuossa toimistokäytävällä. Kiitos. Tuhma. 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 Ja tuhma. Sisään. Hei, olen Anisiina Tonttu, kiltteys- ja kurkkimistieteiden tutkijatohtori Korvatunturin yliopistosta. Oikein hyvää päivää. Hyvää päivää. Sanoitko Anisiina Tonttu, kurkkimis- ja kiltteystieteiden tutkijatohtori Korvatunturin yliopistosta? Kyllä, ja tulinkin kysymään, pääsisinkö työharjoitteluun tänne joulupukin pajalle. Sehän on hyvä ajatus. Vai mitä, Hörö? Ihailen teitä kovasti, arvon vanhempi ylikurkkia Tonttu. Ja teitä, arvon joulupukki. Onneksi sentään joulumuori ei ole paikalla. Silloin saattaisin ehkä jopa... Sisään. Joulumuori. Pukin pieksut.